No erittäin hyvät, että itse aloitin operaattorina, siitä sitten esihenkilön hommiin ja ties mihin tulevaisuus sitten vie vielä jatkossa. No vastuuta on tullut ja vastuu on matka-aikana kasvanut, mutta itse olen kokenut se niin, että se on vain kasvattanut mua ja kehittää omaa mahdollista urakehitystä tulevaisuudessa. No työporukka on ollut kyllä todella hyvää, että toi kaikki puoli on aina autettu. Työympäristö on sellainen, että uskaltaa pyytää apua ja aina on kyllä apua saanut kontista. No kesätyö on mahdollistanut loppupeleissä sen, että mä oon saanut vakio työpaikan tuolta sahalta ja sitä kautta myös mahdollisuuden edetä täällä Metsäfitressä tulevaisuudessa. Työtehtävät ovat muuttuvia, ei kangistuta kaavoihin ja aina oppii uutta.